Moro, olen Teresa ja tässä on mun mukasta ehdottoman oikeat mielipiteet paikallisesta sopimisesta. Tänä aamuna ä, toimihenkilö Keskusliitto STTK on ä, puheenjohtaja Antti Palola viittas että suhtaudumme myönteisesti paikallisen sopimisen edistämisen työ- ja virkaehtosopimusjärjestelmän virka kautta, mutta kielteisesti sen edistämiseen lainsäädännön kautta. Ja se, miksi mä haluan tätä asiaa kommentoida, on se, että tässä kiteytyy oivallisesti se syy, tai yksi niistä monista syistä, miksi Suomessa työllisyysaste on niin pieni, palkat on niin pienet, ja yleisesti ottaen, miksi suomalaiset työntekijät joutuu istuun kultaisessa häkissään jossa tietenkin ammattiliittojen ja tai keskusjärjestöjen propagandan mukaan suomalaiset on vapaita sopimaan, mutta todellisuudessa kyse on siitä, että suomalaiset on työmarkkinakorporaatioiden vankeja, ja suomalaisille vaan uskotellaan, että meillä menee asiat hyvin, samalla kun meillä oikeastaan asiat menee jatkuvasti entistä katastrofaalisempaan suuntaan. No ihan ensimmäisenä täytyy kommentoida tätä ää, lainsäädännön kautta edistämistä, Lain mukaan, tai Suomen perustuslain mukaan Suomessa lainsäädäntövaltaa käyttää eduskunta, joka päättää myös valtion taloudesta. Ja tähän on siis ristiriidassa sen kanssa, mitä tässä just sanotaan Suomessa. Lainsäädäntövalta siis kuuluu yksilitteisesti eduskunnalle ja ikävä kyllä vuosikymmenten saatossa aikoinaan on tehty semmoinen järjestely, että tätä perustuslain mukaan eduskunnalle kuuluvaa valtaa on siirretty tänne ulkoparlamentaarisille vaikuttajille, näille työmarkkinakorporaatioille, jotka nyt sitten ilman demokraattista kansanvaalia valitsee keskuudestaan nämä johtajat, jotka sitten pääsee kabinetteihin sopimaan kaikkien suomalaisten työehdoista. Ja Tämä on johtanut semmoisen tilanteeseen, jossa, niin kuin mä sanoin, suomalaiset on kultaisessa häkissä. Meille uskotellaan, että me ollaan vapaita, ja, ja sopimusvapaus tulee näiden työmarkkinajärjestöjen keskinäisten kabinettisuhmurointien kautta, mutta todellisuudessa meillä ei ole oikeastaan yhtään mitään valtaa. Ja se, mitä me markkinaliberaalit on nyt viime vuosina ajettu voimakkaasti, on se, että valta siirrettäisiin, lainsäädäntövalta siirrettäisiin takaisin, Eduskunnalle tai eduskunta ottaisi sen itselleen, koska eihän tämmöinen ulkoparlamentaarinen järjestö sitä voi ottaa, ottaa ilman, ilman että, että eduskunta sen vaihtoehtoisesti, tai vapaaehtoisesti heille ojentaa ja että paikallisessa sopimisessa työehdosta ja muusta tämmöisestä, joka on nykyään alistettu työmarkkinajärjestelmälle tai näille korporaatioille siirretään työntekijöiden ja työnantajien vapaaseen keskinäiseen sopimiseen. Tämä ei siis poistaisi millään tavalla sitä, että edelleenkin asiasta jouduttaisiin sopimaan, vaan, vaan ää työnantajille ja työntekijöille tulisi aito vapaus sopia keskenään asioista. Työnantaja tietenkin edustaa keskuudestaan valitsemien henkilöiden kautta työnantaja ja sitten työntekijöillä on vapaus järjestäytyä edelleenkin aivan just niin kuin he haluavat ja valita keskuudestaan henkilöstön oma edustaja tai edustajat, jotka sitten on näissä neuvotteluissa. Tällä hetkellä tämä järjestelmä on semmoinen ja se, mistä nämä työmarkkinajärjestöt pitää kynsihampain kiinni, on se, että sen työntekijäpuolen neuvottelijan täytyy olla aina joku ammattijärjestön politrukki. Ja sehän ei ole siis nimenomaan työntekijöiden kannalta se ei ole mitään vapautta, vaan työntekijät on liittojen ja keskusjärjestöjen panttivankeena. ja, ja tota, to, no, toki työnantajatkin osaltaan ikävä kyllä on. Ja tässä onkin käynyt viime aikoina oivallisia esimerkkejä siitä, mitä tämä nykyinen järjestelmä tarkoittaa. Esimerkiksi tämä kotidatan tilanne on ollut tässä viimeisen vuoden aikana aika säännöllisesti tapetilla. Ja kyse on käytännössä vain siitä, että et tota, ammalt, Ammattiliitto Pro on käytännössä ajamassa konkurssiin tätä kotidataa sen takia, että heidän, ä, Ammattiliitto Pron mielestä tämän kotidatan. Työntekijöillä, tai he kuuluvat, siis nämä työntekijät kuuluvat väärään liittoon. Eli kyse on ammattiyhdistysliittojen välisestä valtakamppailusta, jossa tämä yritys ja sen ty osa sen työntekijöistä on jäämässä tämän valtakamppailun jalkoihin. Ja huolimatta siitä, että tätä kiistaa on käsitelty työtuomioistuimessa, ja työtuomioistuin on ratkaissut asian tämän työnantajapuolen hyväksi niin ammattiliitto Pro ei silti hyväksy tätä lainmukaista ratkaisua, vaan jatkaa työtaistelutoimia ja on ilmoittanut, että kotidata ajetaan vaikka konkurssiin, kunhan ammattiliitto Pro saa tuota oman tahtonsa läpi. Tässä ei ole enää mitään, tai siis tällä ei ole mitään tekemistä enää työntekijän hyvinvoinnin tai työntekijöiden etujen ajamisen kanssa, vaan tämä on siis häikäilemätöntä oman edun valvontaa. Tarkoitus on vaan saada yhdelle liitolle enemmän valtaa ja kaikki muut on tässä kärsijöinä. tätä samaa järjestelmää kaikki keskusjärjestöt ajaa yksilitteisesti omien puheenjohtajiensa ja oman tiedotuksensa suulla. Paikallisen sopimisen laajentaminen ohi TES-järjestelmän työmarkkinat on heidän näkemyksensä tästä asiasta. Ja, ja tämän takia nämä keskusjärjestöt on sitä mieltä kuin he on. He on yksilitteisesti suomalaista sopimusvapautta ja, ja tuota, työntekijöiden ja työnantajien vapautta vastaan, koska he haluaa itselleen enemmän valtaa. Mutta mikä on, mikä on totuus? Ei, ei vapaampi äh, sopimisjärjestelmä tai vapaasopiminen tai paikallinen sopiminen tai paikallisen sopimisen, sopimisen laajentaminen mitään kriisiä. Maailma on täynnä maita, jossa, jossa tämmöistä Suomen kaltaista työmarkkinahimmeliä ei ole olemassa, ja siellä toimii työmarkkinat aivan vallan mainiosti. Minä olin aikanaan Yhdysvalloissa, kahdessakin eri työpaikassa, duunissa, ja ei siellä ollut mitään ongelmaa, vaikka mulla ollut liittoa selän takana seisomassa, vaan asiat saatiin sovittua ihan normaalisti työsopimusneuvotteluissa, ja ne neuvottelut pysty sitten aloittamaan työn, työpaikalla niin halutessaan, jos katsoo, että tarvitsee esimerkiksi, tai on ansainnut lisää palkkaa tai lisää lomia tai mitä tahansa. Ei, maailma on täynnä maita, jos, jotka sopii niin sanotusti paikallisesti ja vapaasti, eikä niissä ole mitään kriisiydytty. Ö, yksi esimerkki on uuden kaupungin autotehdas, joka menestyy. Eikä ihmiset on siellä, siis täällä sovitaan paikallisesti täällä uudessa kaupungissa ja ihmiset on siihen tyytyväisiä. Palkat on, nousee hyvin ja, ja tuota, työntekijät on tyytyväisiä. Sama on kuulunut metsäteollisuudesta. Ja sitten tietysti vielä se, että esimerkiksi Saksassa sovitaan tällä tavalla avoimesti ja siellä itse asiassa, siellä on korkeammat palkankorotukset kuin keskimäärin muualla. Toki Saksassa moni muukin asia on eri tavalla, että se vaan niin alleviivaa sitä, kuinka paljon meidän pitäisi muuttaa tästä meidän työmarkkinajärjestelmästä, että siitä aidosti tulisi tehokas ja nimenomaan työntekijää hyödyttävä. Tällä hetkellä se isoin hyöty on se, että nämä vanhat, työmarkkinapomot saa pidettyä siitä vallankahvasta kiinni ja tämän laskun maksajina on niin työntekijät kuin työttömätkin, jotka ei pääse töihin, kuin työnantajat, kuin Suomen kansantalouskin. Tämä koko himmeli on täysin absurdi ja on oikeastaan vielä absurdimpaa lukea, että, että, että tämmöiseen perustuslain mukaiseen asioiden lainsäädännön kautta edistämiseen suhtaudutaan näissä keskusjärjestöissä kielteisesti, mikä mun mielestä alleviivaa hyvin sitä, kuinka kaukana oikeastaan tästä meidän niin kuin, lainmukaisesta parlamentaarisesta järjestelmästä ja, ja demokraattisesta järjestelmästä nämä keskusjärjestöt oikeasti on. Tämä on, ei tämmöistä hyväksyttäisi oikeastaan monensakaan muussa maassa. Esimerkiksi Tanskassa on tehty ammattiyhdistysliikkeen avulla uudistukset, jossa on työehtosopimuksen yleissitovuus on purettu, irtisanomissuoja on purettu ja niin edespäin ja niin edespäin. Siellä on korkeampi työllisyysaste, paremmat palkat, ihmiset, ihmisillä parempi hyvinvointi, tulee enemmän massia, kansantalous toimii paremmin, eikä edes vasemmistopuolue tai ammattiyhdistysliike halua palata vanhaan. Jos tanskalaiselle ammattiyhdistys, Jyrälle menee ehdottaa jotakin tämmöistä, mitä täällä meillä Suomessa nämä taantumukselliset ajaa, niin hän nauraa sut pihalle sieltä. Et eikä me nyt noin huonoa juttu ikinä, eikä me tehtäisi ikinä meidän työntekijöille ja meidän liiton jäsenille tämmöistä karhunpalvelusta, että me, me suljettaisiin ne tähän kultaiseen häkkiin ja annettaisiin niitä sitten kärsiä, vaan sen takia, että me halutaan itse lisää valtaa. Eli mä, mä kehotan nyt teitä oikeasti miettimään, jos te olette vielä liiton jäseniä, niin kannattaa ihan muutaman kerran miettiä, että mitä siitä oikeasti on. Onko teille oikeasti siitä hyötyä ja mikä se iso kuva aidosti on. Koska asiat järjestyy myös muuten kuin antamalla valtaa näille, näille tuota, keskusjärjestöille ja ammattiyhdistysliikkeelle. Ja tietenkin niin kaikille työmarkkinajärjestöille. No mutta mä haluaisin tämän verran vaan kommentoida, Toivottavasti tämä herätti teissä ajatuksia. Ja jos herätti, niin laittakaa peukkua ylös tai alas, jättäkää kommentti. Mä vastaan niihin kommentteihin oikein mielellään. Ja muistakaa kertoa kavereille ja harkitkaa toki tämän kanavan tilaamista. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.